hirvii. Patmanin läskin on täällä nyt tehtissä tällainen Pantan 100 juhlaskulaa. Tämmönen juhlaversio suklaasta. No, avaathanpas ja kokeillaan millaista tämä on. Sieltä ja palanen ja tuoksu on kyllä ihan miellyttävä. Maitsethanpas. No. Oikein herkullista sukulaata. Oho, sainpas kiinni. Mukavan makiaa. Täällä voi arvoiseksi antaa 4/5. Siinä aliviritetty lypsykone taas meni. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan taas pieni kotisimo. Hyvät sunnuntai-illat kaikille vaan. Se on morjesta.